Kyllä. Tarvitsisi niin sanoa, se nyt passailla tällaisen. Ei joo. Elä. Näyttää olevan jalaa. Siellä pois kovalla ojen. Oliko se Hirvonen vetänyt 41 metriä? 148 oli vauhti, kun lähti ilman. Ne vetää pitempään ja kovemmalle varhaiseen. Kohtuullinen, mutta vieläkin ihan paska. Kumpukin on vähän niin kuin sivu. Ihan saatana sivutakaa. Ei mihinkään. Joo.